Moikka Beyoncé-fanit! Minun nimeni on Pekka Laitinen ja toimin poliisina Suomessa. Kuten näette, meillä täällä Suomessa on hyvin paljon tilaa ja hyvin vähän liikenneruuhkia. Mutta Zürichissä on tällä hetkellä paljon rakennustyömaita ja kollegani Zürichin poliisissa odottavat paikalle noin 50 000 fania. Paikalla tulee olemaan paljon liikennettä ja kaikille ei tule riittämään pysäköintipaikkoja. Also, nimm geschirr stramm Stadsauto.